Tiedätkö, miksi Suomi on kohta konkurssissa? Minäpä selitän yhden tosielämän tragikoomisen esimerkin avulla. Me laitettiin pystyyn Ebeling hammaslääkärien 3. vastaanotto Tikkurila keskustaa piikkipaikalle. Mutta me ei kuitenkaan saada aloittaa siellä toimintaa ennen kuin AVI eli aluehallintovirasto antaa meille luvan yksityisen terveydenhuollon palveluiden tuottamiseen. Me ollaan nyt odotettu 6 kuukautta, että meidän lupahakemus edes otettaisiin käsittelyyn. Remppaan kalusteisiin, hoitotuoleihin, 3D-skanneriin, röntgeniin ynnä muihin tilpehöreihin on mennyt jo lähemmäksi miltsi. Kaikki lainakulut ja vuokrat on juosseet koko ajan ja näihin on mennyt jo kymmeniä tuhansia euroja. Rekrytointikin on ollut aavistuksen hankalaa, kun ei ole oikein mitään kärryä, koska meidän lupahakemus otetaan edes käsittelyyn. Koitapa tässä nyt sitten työllistää ja maksaa veroja valtion kassaan. Mutta nyt lopultakin on onnen päivä. AVIn nettisivuilla meidän hakemuksemme tilaksi ei ole enää merkitty jonossa, vaan käsittelyssä. Eli saammekin mahdollisesti lähiaikoina AVIn luvan ja sen jälkeen meillä on lopultakin oikeus alkaa jonottaa Kelan palveluntuottajanumeroa, jota ilman ei saa aloittaa toimintaa ja jota ei saa hakea ennen kuin on saanut AVIn luvan.